Nyt minä tapan hänet. Nyt sä kuolet. Nyt häivytään. Ouch, voi perhana. Hijo. Ouch. Onpas kaunis puska. Samaan aikaan 5 metrin eikö siis 100 metrin päässä. Vihreä joukkue, liikkeelle. Liikkeelle! Oi hitto! Mitä tää on? Apua! Samaan aikaan kilometrin päässä. Kaveri tarvitsee apua, äkkiä! Toi sattuu. Vai mitä? Sattuuks tuo? Onks hengissä? Joo, olen. Hyvä juttu, häivytään. Nyt siis mun kahvitkin tippuu. La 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 la, ei me mihinkään pudota. Voi piip! Hitto! Hengitä, hyvä mies, hengitä! Joo, mä hengitän. Ouch. Tunnin päästä. La onpas merellä mukavaa, kun hyviksiä ei näy. Parpuhimiehet! Selvä pyy. Tuu. Jes, mä pystyn käyttämään mun salaista asetta! Nyt mä voisin heittää tämän pommin. Te kakkapäätyperykset! Nyt opetaan vaan niitten kingi. Noniin, nyt saat vainaa. Joo. Niinhän se luuli.